Brasilia hankki maailmanmestari Saksan päänahan 1-0 voitolla, jolla eteläamerikkalaiset maksoivat vähän kalavelkoja vuoden 2014 nöyryyttävästä 1-7 tappioon päättyneestä MM-välierästä Saksaa vastaan. Ottelun ainoasta osumasta vastasi Gabriel Jesus, joka onnistui 38. minuutilla. Samalla tiensä päähän tuli Saksan 22 ottelua kestänyt tappiottomien maaotteluiden putki. Saksan valmentaja Joachim Löw oli tehnyt aloitusmiehistöönsä 7 muutosta sitten perjantaina pelatun 1-1 tasapelin Espanjaa vastaan. Espanja teki vastustajan puolustuksesta reikäjuustoa ja löylytti ilman Lionel Messiä pelannutta Argentiinaa peräti 6-1, 2-1 Madridissa. Isco kunnostautui hattutempulla, muista voittajien osumista vastasivat Diego Costa, Thiago Alcantara ja vaihtomies Iago Aspas. Valmentaja Julen Lopeteguin alaisuudessa Espanja ei ole hävinnyt otteluakaan 18 viime peliin. Argentiina pelaa MM-kisoissa Islannin, Kroatian ja Nigerian alkulohkossa. Englanti menetti viime minuuteilla Wembleyllä orastavan voiton Italiasta, kun saksalainen tuomari Denis Aytekin veti hihastaan videotuomariavun, VAR, joka katsoi James Tarkowskin rikkoneen rangaistusalueen sisällä 88. minuutilla Italian Federico Chiesaa. Seuranneesta pilkusta loppulukemat 1-1 laukoi Lorenzo Insigne. Jamie Vardy vei Englannin johtoon 26. minuutilla, Englanti oli kaatanut viime perjantaina Hollannin, joka Italian tapaan ei yllättäen selviytynyt tulevan kesän MM-turnaukseen. Kylian Mbappé loisti 2 soolomaalillaan, kun Ranska päihitti ensi kesän MM-isäntämaa Venäjän 3-1, 2-0 Pietarissa. PSG:tä edustava 19-vuotias Mbappé on tehnyt tällä kaudella kaikki sarjat huomioiden 20 maalia pelaamissaan 46 ottelussa. Mbappesta tuli samalla nuorin 2 maalia maaottelussa tehnyt ranskalaismies. Paul Pogban yli 20 ottelua kestänyt kuiva kausi päättyi, kun hän pyssytti komean vapaapotkuosuman, joka oli myös nannaa vuoden 1998 maailmanmestareille, Venäjän lohdutusmaalista vastasi Fedor Smolov. Kylian Mbappé Sveitsi kaatoi murskanumeroin Venäjän MM-lopputurnauksessa myös mukana olevan Panaman 6-0, 4-0 ja otti suurinumeroisimman voittonsa sitten lokakuun 2015. 6 eri sveitsiläistä pääsi maalintekijätilastoon, Panamalle voi povata synkkää kisarupeamaa G-lohkossa, jossa pelaavat lisäksi Englanti, Belgia ja Tunisia. Tanska jätti Copa American mestarin MM-lopputurnauksesta yllättäen ulos jääneen Chilen maalittomaan tasapeliin Aalborgissa. Molemmilla oli muutama tekopaikka heiluttaa verkkoa, Chile, joka haastoi vahvasti varsinkin juuttien keskikentän, oli kaatanut muutama päivä sitten Ruotsin, Tanska kohtaa ennen kisoja vielä Ruotsin ja Meksikon. C-lohkossa Tanskan kanssa pelaavat Peru, Australia ja Ranska. Tunisia hankki lisää itseluottamusta nujertamalla Kostarikan kapteeni Wahbi Khasrin tekemällä 1-0 maalilla Ranskan Rivieralla. Tunisia voitti viime perjantaina Iranin 1-0 ja on osoittanut, ettei Pohjois-Afrikan futismaa ole välttämättä mikään läpihuutojuttu G-lohkon suosikeille Englannille ja Belgialle. Panamalle ei voi paljoa povata menestystä tässä lohkossa, Costa Rica pelaa puolestaan E-lohkossa yhdessä Brasilian, Serbian ja Sveitsin kanssa, tiistain kaikki maaottelut.